kolmen lapsen äiti, yrittäjä, vahva yrittäjätausta ja vahva vaikuttaja nainen Lenita ponnahti ensimmäisellä eduskuntavaalikaudellaan kokoomuksen eduskuntaryhmän varapuheenjohtajaksi, eli Lenita istuu meidän ministeriryhmän kokouksissa viikoittain. Mä oon ihailun Lenitassa sitä tarmokkuutta, sitä semmoista toimeen tarttumista ja oikeastaan semmoista otetta, että nämä hommat hoidetaan. Se näkyy muun muassa siinä, että Lenita on korkealuokan asiantuntija tämmöisessä välittämisessä. Lenita yksi toimintaperiaate on se, että hyvinvointiyhteiskunta tarkoittaa tasapuolista mahdollisuutta kaikille, mutta välittäminen ei ole pelkästään viranomaistyötä. Eli välittämistä ei saa ulkoistaa viranomaistoiminnaksi, vaan meillä jokaisella isällä ja äidillä, jokaisella naapurilla, isovanhemmalla, jokaisella ihmisellä ylipäänsä on vastuu omasta lähipiiristään ja läheisistään. Tämä on hieno periaate, koska aika paljon Suomessa puhutaan siitä, että hyvinvointiyhteiskunta on pelkästään sitä, että valtio kasvattaa lapset. Näin se ei ole ollut, eikä se näin myöskään tule koskaan olemaan. Mulla on ollut ilo saada työkaveriksi, tueksi, sparraajaksi, neuvoantajaksi Leniten kaltainen kansanedustaja. On ihan varma, että hän tulee pärjäämään jatkossakin vaikuttajan tehtävissä. Tämä politiikka ja vaalit on aina ryhmätyötä. Se on hirveän paljon talkootyötä ja sen takia kannustan sinuakin tulemaan mukaan vaalityöhön. Tule vaikkapa Lenitan tukiryhmään jeesaamaan Lenitaa, jeesaamaan ja edesauttamaan sen maailmankatsomuksen eteenpäin viemistä, johon sinä uskot ja johon Lenita uskoo.